Lyhyt katumusrukous psalmin sanoina. Herra, sinä olet minut tutkinut, sinä tunnet minut. Missä olenkin, minne menenkin, sen sinä tiedät. Jo kaukaa sinä näet aikeeni, kuljen tai lepään. Kaiken olet mitannut, perin pohjin sinä tunnet minun tekemiseni. Kielelläni ei ole yhtäkään sanaa, jota sinä, Herra, et tuntisi. Tutki minut, Jumala, katso sydämeeni, koettele minua. Katso ajatuksiini, katso olenko väärällä tiellä, vieraalla tiellä, jannot ikiaikojen tiellä.